No niin, eli nyt käydään läpi meidän tuotantosuunnitelma. Tuotteena meille valikoitui tosiaan tuoli, ja ihan sen takia, kun me ei voitu ottaa kenenkään työpaikalta mallia, että miten tuotanto toimii, ja tuolista meillä on saatavilla muutamia variaatioita, kuten lakatut koivujalat ja tumma puuvilla istuin ja sitten tummat jalat ja musta tekonahkaistuin esimerkkeinä. Sitten tuotannon sijainti. Tätä harkittiin jonkun verran ja loppujen lopuksi päädyttiin Lahteen, koska siellä on jo valmiiksi monia huonekalutehtaita ja sijainnin kannalta kaikki tärkeimmät kriteerit oli kunnossa. Lahdessa oli valmiiksi infraa tuotantolaitokselle ja samoin myöskin osaamista. Ja komponenttien saatavuus oli erittäin taattua ja markkinasijainniltaan se oli myöskin oikein oiva paikka meille. Sitten tuotantomuotoon. Iialle. Yes. Eli tuotantomuodoksi valikoitui toistuva tuotanto. Toistuva tuotanto sopii tuotantomuodoksi, kun nämä tuotantomäärät on suuria ja valikoima suppea ja tuotevarioiden valmistusprosessit ei eroa toisistaan. Tälle tuotantomuodolle on ominaista, että tuotetta valmistetaan tuotantolinjalla, jossa jokaisella työpisteellä on oma tarkasti rajattu työtehtävä. Ja tämä sitten osaltaan parantaa sitä tuotannon kustannustehokkuutta. Kun ajatellaan tätä meidän tuolia, niin meillähän on tuotevariaatiot, niin nämä eroavat toisistaan vain värin ja pintamateriaalien suhteen, eli valmistusprosessi pysyy täysin samana. Ja koska ollaan onnistuttu luomaan tällainen suosittu klassikkomalli, jota ihmiset haluaa ostaa, niin myös nuo tuotantomäärät on sitten suuria. Eli tämän takia tai näistä syistä niin tämä toistuva tuotanto oli sitten oikea tuotantomuoto tähän. Vaihan vaan seuraavaa. Vaihdan. Noniin. Yes. Tuotannon ohjausstrategia on varasto-ohjautuva tuotanto. Eli tätä tuotetta valmistetaan varastoon, josta sitä sitten toimitetaan asiakkaille. Ja tuotetta valmistetaan varastoon ennustetun kysynnän mukaan. Etuna tässä on se, että me voidaan vastata sitten nopeasti tuohon kysyntään ja laittaa tuolit toimitukseen heti, kun ollaan vastaanotettu tilaus. Kysyntää tuolin kohdalla pystytään ennustamaan verrattain hyvin, sillä tämä kyseinen tuolimalli on erityisen suosittu ja aikaa hyvin kestävä malli. Tuolit ei myöskään tietysti vanhene sinne varastoon, niin kuin vaikka elintarvikkeille kävisi. Ja tällä hetkellä ennustettu kysyntä on noin 60 000 tuolia vuodessa, eli valmistusmäärät pyörii siinä 5 000 hujakoissa per kuukausi. Joo, ei muuta. Joo, sitten materiaalin ohjauksesta. Eli sen tarkoituksena on saada oikea materiaali oikea-aikaisesti oikealla määrällä, laadulla ja kustannuksella oikeaan paikkaan, jotta asiakasta voidaan sitten palvella parhaalla mahdollisella tavalla. Meidän puolivalmisteet saapuu viikon välein ja ruuvit ja muut pikkunippelit tulee sitten kuukauden välein. Sitten tämä tuolin suoja-aine tilataan, kun sitä on enää 2 viikon tarpeisiin jäljellä. Ja varastointia tarvitaan sitten puolivalmisteille ja valmiille tuotteille. Ja sitten Roosa jatkaa layouttia. Joo, eli tässä näkyykin tämä meidän layout-kuva. Ja tosiaan A-piste on jalkojen keräily, B-piste istuinosion keräily,
C-kokoonpano, ja niitä oli just toi 5, että ei muodostunut mitään pullonkaulaa siitä. Ja sitten D on se suoja-aine ja E on käsin tehtävä lopputarkistus, ja sitten kokonaisaika tässä on 18 minuuttia. Ja tosiaan tuon perusteella sitten tehtiin just nämä kaikki tuotannon laskut. Esimerkiksi jaksoaika on 120 sekuntia per yksikkö, ja tehokkuus tässä meidän tuotantolinjalla on noin 95% tuolla määrällä työpisteitä. Ja tosiaan just noita pullonkauloja ei ole, koska niitä kokonaispisteitä on 5, ja sitten muut pisteet oli sen 2 minuuttia. Ja tällä layoutilla ja niin kun, laskuilla ja määrillä niin tuotantomäärä kuukaudessa on noin 5200 tuolia. Ja joo, oliko mulla vielä muuta? Ei kai. Toiminnan ohjausjärjestelmä meillä on käytössä. Se auttaa pitämään varastokirjanpidon ajan tasalla, ja nämä tilaukset on automatisoitu sieltä toiminnan ohjausjärjestelmästä, ja ohjelman avulla koko organisaatio tietää sitten, missä mennään, ja on se ajantasainen tieto jokaisella osastolla. Ja sitten toiminnanohjausjärjestelmä on parantanut asiakaspalvelua ja toimintavarmuutta. Kiitos mielenkiinnosta.